yhdistymisessä mitään haittoja? No, jos se oma toiveeni, että tämä uuden seuran nimi olisi joku ihan täysin uusi, niin silloin ehkä pikkuhiljaa lähdettäisiin rakentamaan sitä uuden seuran imagoa ja luonnetta ja näin eteenpäin. Mutta tietysti tässä on se, että näiden kahden vanhan seuran nimi tuo jo omia asioita sitten ihmisten mieliin, ja ehkä joskus aikaisemmin niin nämä seurojen toiminta on ollut pikkasen erilaisempaa kuin nykypäivänä. Että se on oikeastaan se, että ihmisten täytyisi vaan sitten miettiä, että onko se nimi niin suuri, mitä ehkä sitten joissain keskusteluissa aina on ilmennyt, että se on kuitenkin se päällimmäinen syy ihmisillä, mikä aiheuttaa sitten vähän niin kuin varovaisuutta tässä yhdistymisessä. Joku koiranleuka tuossa heitti herjan, että kun on Hämeenlinnan urheilusukeltajat ja Ahveniston vesipedot, niin otetaan toiset nimet pois ja tehdään siitä Hämeenlinnan vesipedot. Eikö se mene läpi? No, sitä tietysti aina voidaan esittää ja keskustelua käydään edelleen, mutta kuulostaa hieman keinotekoiselta, että itse näkisin, että pyyhitään pöytä puhtaaksi ja lähdetään sitten edes jollain tavalla uudestaan liikkeelle ja saadaan niin kuin asioihin potkua sitten siitä.